Lasse Tool4 Pro-kanavalta taas terve! Tervetuloa kanssamme jaksoon, jonka aiheena on teollisuuden huoltoseisokki ja sen suunnittelu Tool4 Pro:n avulla. Edellisessä jaksossa käsiteltiin teollisuuden huoltoseisokkia ja erityisesti sen suunnitteluvaihetta. Kerrotaan vielä tärkeimmät vaiheet suunnittelusta. Aikataulu, työlistat ja ohjeet sekä vaadittavat resurssit. Tool4 Pro on kehitetty teollisuuden töiden ja projektien hallintaan, joista teollisuuden huoltoseisokki ja sen hallinta on yksi merkittävimmistä sovelluksista. Tool4 Prossa kaikkien osa-alueiden työt saadaan samaan sovellukseen, joka helpottaa merkittävästi tuotannon ja kunnossapidon yhdessä tapahtuvaa seisokin suunnittelua. Aloitamme nyt käymään läpi tätä suunnittelua Tool4 Pro:n avulla. Sovelluksessa tullaan ensimmäisenä sovelluksen ylätasolle, jossa nähdään erilaisia käyttötapoja ja niitä voidaan lisätä haluttu määrä. Käyttötapojen alle lisätään eri tapahtumia, kuten prosessin huoltoseisokkeen. Aloitetaan nyt lisäämällä uusi tapahtuma. Eli prosessiseisokki kategorian alle lisätään huoltoseisokki helmikuussa 2022. Nyt mennäänkin suunnitellun prosessiseisokin tehtävätasolle. Nyt nähdään tehtävätasolta jo suunniteltua listaa, jonka olen jo aiemmin tehnyt. Täällä ylhäällä ensimmäisenä näette tehtäväryhmiä. Ja nämä ryhmät ovat jaoteltu tässä tapauksessa osaprosessijaon mukaan, joka helpottaa myöhemmin sitten tehtävien hallintaa osaprosessikohtaisesti. Mutta näitä ryhmiä voi jokainen määritellä haluamallaan tavalla. Kyseisen ryhmän alle lisätään nyt siihen liittyvä tehtävä. Syötetään tehtävänimi, valitaan työntekijä, joka tehtävän suorittaa. Lisäksi tehtävän sisälle voidaan lisätä erilaista informaatiota, muun muassa spesifisiä ohjeita, PI-kaavion osia, vaiheesta tehtävä usealla eri tavalla. Lisäksi totta kai aikataulutus on erittäin tärkeä osa. Tänne voi lisätä lisätyölupia, kuten tulityölupa ja säiliötyölupa, sekä määrittää työntekijöiden vaatimat suojavarusteet kyseiselle tehtävälle. Yksi merkittävimmistä ominaisuuksista on tehtävän riippuvuuksien määrittely. Eli otetaan vaikka esimerkkinä pumpun vaihto. Siihen sisältyy kyseisen pumpun turvallistaminen, joka yleensä tapahtuu tuotannon henkilöiden toimesta. Eli pitää pumppu erottaa prosessista ja tyhjentää putkilinja. Tähän voidaan määritellä nämä riippuvuustyöt, mitä pitää olla valmiina ennen pumpun vaihtotyön aloittamista. Nyt katsomme, kuinka luodaan tehtäviä tänne Tool4 Pro:hon, eli niitä työlistoja ohjeineen suunniteltuun seisokkiin. Ja kuten huomasitte, sinne valittiin jokaiselle tehtävälle työntekijä, eli tässä samassa tehdään sitä tärkeää resurssointia. Tool4 Pro:hon voidaan syöttää tietoa monella tavalla, eli tekemällä listoja ihan käsin, tuomalla informaatiota taulukkolaskentapohjista tai vastaavasti kunnossapitojärjestelmästä rajapintojen avulla suoraan työtehtäviä. Katsotaan hieman seuraavaksi näitä tehtävien aikataulutuksia, kuinka niitä helposti voidaan Tool4 Prolla aikatauluttaa. Eli siirrytään täällä tehtävätasolla aikajanakaavioon. Ja tämä on ihan perinteinen aikajanakaavio. Ja täällä pystytään helposti siirtämään tehtäviä suoraan raahaamalla niitä oikeaan kohtaan sekä muuttamaan niiden aikataulutuksia. Tästä aikajanakaaviosta nähdään todella selkeästi myös ne, että mitkä työt riippuvat mistäkin työstä. Ja nähdään totta kai se kokonaisaikataulu.
Näin, nyt näette hieman kuinka suunnitellaan huoltoseisokkia Tool4 Pron avulla. Kerrotaan vielä Tool4 Pron hyötyjä suunnitteluvaiheessa. Suunnittelu on todella nopeaa ja helppoa tehdä. Suunnitelmat näkyy reaaliajassa kaikille työtä tekeville ihmisille ja niihin voidaan myös silloin vaikuttaa. Kaikki työt saadaan samaan näkymään. Ei ole sekalaisia listoja siellä täällä, vaan kaikki on yhdessä paikassa, jolloin myöhemmin hallinta on paljon helpompaa. Työkohtaiset ohjeet saadaan jokaisen tehtävän alle. Lisäksi kaikki erilaiset riippuvuustyöt, muun muassa turvallistamiset, on todella helppo laittaa sovelluksessa töiden sisään. Tässä olivat aiheemme tällä kertaa. Jos sinulla tulee jotain kysyttävää, ota meihin yhteyttä. Tässä alla näkyy meidän web-sivu sekä sähköposti. Tulemme mielellään keskustelemaan kanssanne, kuinka Tool4 Pron avulla voidaan helpottaa teidän huoltoseisokkien suunnittelua ja hallintaa. Kiitoksia tällä kertaa. Palataan seuraavassa jaksossa. Moi!